Kun taistelija Alander ei taistele, hän huoltaa itseään ja lepää. Nauttii myös muita nautintoaineita. Koppa. Jaksaa. Taistelija Alander painaa kuin hirvi hangessa, periksi antamatta. Tässä vaiheessa taistelija Alanderille annetaan jo nuolia, jotta hän voi vaikuttaa viholliseen tulevassa taistelussa. Ja muista vain tähdättyjä laukauksia. Etutulppa räjähtö! Irti käsky huudet. Raskaiden taistelujen välillä taistelijat huoltavat itseään, nauttivat maukkaan päivällisen ja valmistautuvat kohti uusia seikkailuja. Miltä maistuu? Ihan ok. Ihan ok. Se on hyvä, että maistuu. Ulkona maistuu aina ruoka. Ei vielä, helvetti! Mitä te ammutte? Ääliöt. Etutulppa nyt!
Onko sinulle kirjoittu sitä? Oletko hereillä? Virkki! Vartajohtaja! Savun perhosuojissa hyvä lähteä. Tarvitaan apuja. Lähteä kaverita. Jätun kalusta. Lipas siitä mukaan. Nyt saa ottaa rahaa. Rankkojen taistelujen jälkeen, miltä nyt tuntuu? Hyvä. Tai sitten haavoittua? Vähän, joskus on. Selvisitte hengissä kuitenkin? Kyllä. Hienoa.